Moi! Haluatko oppia suomea? Hyvä! Seuraa vain minua ja minun opetusvideoita. Minä olen Jenni ja olen suomen kielen opettaja. Tule mukaan! Tässä videossa opiskelemme imperfektiä verbityypeissä 3, 4, 5 ja 6. Samalla käydään pienellä talviretkellä. Aloitetaan verbityypin 4 imperfektistä. Perusmuodossa verbityyppi 4 loppuu tavuun ta tai tä ja sen edellä on jokin vokaali. Esimerkiksi haluta, siivota, herätä, pelata. Kun teet imperfektimuodon, poista ensin perusmuodon viimeinen tavu ta tai tä ja lisää sen tilalle si ja sen jälkeen persoonapääte. Esimerkiksi haluta. Minä halusin nukkua. Siivota. Sinä siivosit keittiön. Herätä. Hän heräsi aikaisin. Pelata. Me pelasimme jalkapalloa. Huomaa, että hän muodossa ei ole persoonapäätettä. Se loppuu tavuun si. Esimerkiksi hän avasi oven. Hän lainasi kirjan. Hän arvasi oikean vastauksen. Verbityypissä 4 pitää muistaa KPT-muutokset myös imperfektissä. Tällaisia verbejä ovat esimerkiksi tavata, hypätä, pelätä, leikata ja levätä. Imperfektin tunnus si tulee vahvaan vartaloon. Esimerkiksi tapasin ystävän eilen kahvilassa. Hyppäsin metroon Vuosaaren asemalla. Lapsena hän pelkäsi pimeää. Leikkasin perunat pieniksi paloiksi. Viikonloppuna lepäsimme kesämökillä. Katsotaan seuraavaksi verbityyppejä 3, 5 ja 6. Verbityyppi 3 loppuu perusmuodossa yleensä kirjaimiin LLA tai LLÄ. Joskus verbityypin 3 verbit loppuvat myös kirjaimiin NNA, RRA tai STA. Esimerkkejä kolmosverbityypin verbeistä ovat opiskella, kävellä, tulla, mennä, purra ja pestä. Verbityyppi 5 loppuu perusmuodossa kirjaimiin ita tai itä. Esimerkiksi tarvita, punnita, häiritä. Ja verbityyppi 6
loppuu perusmuodossa kirjaimiin eta tai etä. Esimerkiksi vanheta, kylmetä, lämmetä. Näissä verbityypeissä imperfektin tekeminen on yksinkertaista. Taivutat ensin verbiä presenssissä ja vaihdat viimeisen e-kirjaimen tilalle imperfektin tunnuksen i. Esimerkiksi mennä. Menen kirjastoon. Menin kirjastoon. Tarvita. Tarvitsen apua. Tarvitsin apua. Kylmetä. Sää kylmenee. Sää kylmeni. Huomaa, että hän muodossa imperfektissä molemmat e-kirjaimet lähtevät pois ja tilalle tulee vain yksi i-kirjain. Esimerkiksi hän kävelee, hän käveli. Hän tarvitsee, hän tarvitsi. Hän vanhenee, hän vanheni. Hienoa! Nyt sinä osaat tehdä imperfektin kaikista verbityypeistä. Seuraavassa videossa opiskelemme kielteistä imperfektiä. Nähdään!